Tää tehdään nyt suomen kielellä tosiaan, ja tänään me kuulkaa saadaan olla kärpäsiä. Mitä se tarkoittaa? No mehän tietenkin ei oikeasti olla kärpäsiä, mutta tänään me mennään oikeasti käräjäoikeuteen ja ollaan vähän niin kuin kärpäsinä pöydän päällä. Me mennään kuuntelemaan, miten tuomari lapsikeississä hoitaa näitä asioita Suomessa. Me katsotaan kohta video ja siellä on sitten minä isänä oikeudessa ja äänessä on sitten käräjäoikeustuomari Ann-Sofie Högström sekä lasteni äiti, hänen asianajajat. Minä olen siellä isänä. Ja miksi mä halusin tehdä tämän videon? No tämä tietenkin vähän tukee sitä video ykköstä, mutta ennen kaikkea mä halusin näyttää vielä konkreettisesti, miten sairas ja mielenvikainen tämä lapsiasiatilanne Suomessa on. Että sitä ei oikeasti uskoisi, kun kirjoitetaan, että Suomi on tosi onnellinen maa ja luulisi, että tämä on tämmöinen tiennäyttäjä, mitä tulee tasa-arvoon ja yhdenvertaisuuteen. Yleisesti, jos meillä on tuomari ja tuomioistuin, niin sanotaan, että meillä on erimielisyys jonkun kanssa. Niin tuomarin ja tuomioistuimen tehtävähän on nimenomaan olla tuomari. Riippumaton, puolueeton, ja sun pitää pystyä luottaa siihen, että se, joka katsoo sitä sun keissiä, katsoo molempien osapuolten väittämiä ja todisteita ja tekee parhaan harkintakykynsä mukaisesti päätöksen siinä sun asiassa. Ja jos sattumoisin löytyisi joku tilasto, jossa voitaisiin osoittaa syrjintä, niin tuomarillahan on tämmöinen niin sanottu vapaa todistusteoria. Eli voi ottaa sieltä sun täältä vaikutteita ja itse tehdä sitten päätöksen sen perusteella. Mutta jos tosiaan löytyy syrjintätilasto esimerkiksi, niin vapaa todistusteoria ei voi olla syrjivän tilaston syy. Katsokaa, täältä löytyykin sitten sattumoisin tämmöinen tilasto, mikä oli siinä myös ensimmäisessä videossa, jonka tein. Lyhyesti, oranssi on se, kuinka usein äiti voittaa tietyn tuomarin kohdalla, ja sininen, kuinka usein isä voittaa. Ja nythän me nähdään, että tämä yhdenvertaisuus, tasa-arvo ja syrjintäkielto, että nämä räikeästi rikkoivat kaikkia pykäliä ja lakeja ja periaatteita. Ja mä puhuin jossain videossa siitä tahallisuudesta, että jos sä teet vuosia jotain, niin silloinhan se on tahallista toimintaa. Että se ei ole silloin vahinkoa tai että sä et oikein ymmärtänyt tai jotain. Rikoslaki 49. pykälä. Huom. Myös huolimattomuus aktualisoi rikosvastuun näille tuomareille. Että sen ei tarvitse olla tahallista, mutta tämä on niin kuin vielä törkeämpää toimintaa, koska tämä on tahallista. Ja niin kuin nämä tuomarit itse joskus ja oikeuskirjallisuudessa puhutaan, niin siitä, että on täytynyt ymmärtää, mitä he tekee. Mitä tekee. Näiden tuomareiden täytyy ymmärtää, mitä ne tekee. Ne syrjii isiä. Olipa se maan tapa, olipa se joku muu tuomioistuimen 4 seinän sisäinen salainen toimintatapa. Mä oon itse asiassa miettinyt, mikä se logiikka tälle edes ylipäätään on. Mulla on semmoinen mututuntuma, että nämä niin kuin perehdyttää uudet tuomarit tälle, että nyt tehdään näin. Mutta olipa se maan tapa, olipa se 4 seinän sisäinen salainen toimintatapa, niin mikään edellä mainituista ei tee tätä laillista toimintaa. Nämä tuomarit siis syrjii ja on syrjinyt vuosia isiä. Laitetaan lätkästään toi tohon. No nyt tämä on nyt siis se tosi tärkeä juttu taas. Eli tämä on se, että jos ei ole välttämättömiä syitä lasten etujen nimissä, niin sitten on 50-50 tilanne se, mikä pitäisi olla. Mitä se tarkoittaa? Se, että lapset saa nähdä molempia vanhempia yhtä paljon, vanhemmat saa nähdä lapsiaan yhtä paljon. Eli tämä tulisi olla, tämähän on myös niin kuin lapsen oikeuksien mukaista, että lapsi saa viettää yhtä paljon aikaa molempien vanhempien kanssa. Huom, pitää olla välttämätön syy. Nämähän koskee siis omia lapsia, nämä ei ole mitään kiinteistöriitoja. Mutta te ymmärrätte varmaan, että kun on kyse omista lapsista, niin se on tuhansia asteita vakavampi kuin kiinteistöriita. Esimerkiksi joku sosiaalityöntekijän mututunne tai lasten äidin väittämä jostain, jossa ei ole todisteita, niin se ei ole painava tai välttämätön syy. Ja sen takia mä halusin tehdä tämän videon. Mä näytän, että aivan liian kepeästi nämä tuomarit vaan alkaa
alkaa katsoa sieltä sun täältä päiviä, että milloin se isä voisi olla lasten kanssa, ja sitten suurin osa lapset olla äidin kanssa. Että se on laitonta. Näin. Sitten otetaan vaikka tässä vaiheessa, katsotaan nyt vaikka tätä vieraannuttamista tässä vaiheessa. Eli mitä vieraannuttaminen on? Pyritään yleensä niin kuin erotilanteessa, niin yksi tässä on tämä 4. ranskalainen viiva, eli vanhempi saattaa vieraannuttaa esimerkiksi estämällä lapsen ja toisen vanhemman tapaamiset ja yhteydenpidon. Niin nyt jos te kuvittelee, että meillä on vaikka ensimmäinen väliaikaismääräys, ei tarvitse olla väliaikaismääräys, vaikka varsinainen päätös käräjäoikeudessa. Päätetään vaikka, että isä saa nähdä joka toinen viikonloppu lapsi. Niin silloinhan tuomari de facto ja äiti tietenkin vaatimuksellaan tosiasiassa tekee sen, että vieraannutetaan lasta vanhemmastaan. Ja tämähän koskee myös siis isän, yleensähän siis äiti voittaa. Niin silloinhan myös vieraannutetaan lapsia isän vanhemmista, eli lapsen isovanhemmat isän puolelta. Niin nyt te voitte kuvitella, että jos meillä on vaikka väliaikaismääräys, ja sitten mä näytän teille kohta ollaan ne kärpäset, mistä mä puhuin. Niin nyt jos meillä on tuossa ruudussa A, siellä on tämmöinen oikeudenkäynti, väliaikaismääräys. Ja sitten jos tehdään varsinainen päätös yli vuoden myöhemmin, ja mun lapset oli silloin 3 ja 7. Nämä sosiaalityöntekijät ja tuomarit, ne on niin, että jos mun lapset on 3 ja 7 ja ne on yli vuoden nyt sitten tottunut tähän, että ne on vain ainoastaan joka toinen viikonloppu mun kanssa, niin ei lapset rupea sanoa, että kyllä, halutaan nyt suuri muutos tähän. Vaan sittenhän ne on tietenkin tottunut siihen, niin silloinhan äiti on vaatimuksellaan ja tuomari on laittomalla toiminnallaan edesauttanut ja vaikuttanut tähän vieraannuttamiseen. Eli se tarkoittaa, jos te ette katsonut sitä mun ykkösvideoa, niin mähän vein tämän Euroopan ihmisoikeustuomioistuimeen, jossa se on edelleen vireillä tätä videota tehtäessä nyt. Niin, eli toi ruutu J niin kuin Jaakko. Niin nyt vaikka sieltä tulisi, että hei, Suomi on rikkonut tätä artiklaa, näitä artikloita, niin koko tämän 3 vuoden aikana, mitä tämä mun prosessi on kestänyt, niin lapsethan on tottunut nyt siihen, siis tähän laittomaan päätökseen ja laittomaan tilaan, joka on ollut 3 vuotta. Sitä aikaa mä en ikinä saa takas enää. Sitä en saa takas enää. No tässä on tämä kakkossivu. Nämä on muuten Ensi- ja Turvakotien liiton sivulta nämä, mutta lapsella on oikeus kumpaakin vanhempaan. Ja just tämä, että tämä perhesuhteiden jatkuvuus. Tämmöinen välikommentti. Mä oon jutellut nyt monien isien kanssa, jotka on ollut saman vastaavassa tai pahemmassa tilanteessa. Pahemmassa siinä mielessä, että ne saa nähdä vielä vähemmän lapsiaan. Niin se on aika surullista se, että mä oon huomannut, että ei nämä ole mitään kokaini, nahkaliivi, narkkari, pahoinpitelijöitä, vaan siis nämä on aivan täysin normaaleita isiä, joita siis nämä tuomarithan päätöksellään siis kiduttaa isiä. Koska se on kidutusta, että joku pitää sun lapsia poissa ilman välttämättömiä painavia syitä, rajoittaa. Ja pahimmassa tapauksessa silleen, että vaikka annetaan yksinhuoltajuus äidille, että sä et enää näe sun lapsi. Monet isäthän kituu niin paljon psyykkisesti, että ne oikeasti poistaa itsensä tästä maailmasta. Niin tämä on siis oikeasti tosi vakava juttu. Ja nämä tuomarit vaan jatkaa näitä laittomuuksia. Jatkaa. Ja se, kun me kohta ollaan kärpäsiä, niin me ollaan tuossa A-ruudussa kärpäsiä. Eli se ensimmäinen väliaikaismääräysistunto. Katsokaa tätä. Eli tässä on nyt tämä ruutu A, eli se oli helmikuu 2021. Sitten varsinainen päätös tehtiin toukokuussa 2022. Eli C-ruutu, se niin kuin Celsius. Kun tässä C-ruudussa tehtiin se olosuhdeselvitys, sosiaalityöntekijät teki käräjäoikeuden pyynnöstä. Niin nämäkin sanoivat, että lasten mielestä se on hyvä näin. Tuomarikin siis, tai on silleen, että se on liian suuri muutos. Että miten niin kuin voi olla, tehän itse olette aiheuttaneet tämän vieraannuttamistilan niin, että ei lapset sitten, kun ne on tehnyt tätä yli vuoden, ei ne sitten yhtäkkiä halua muutosta. Niin sitten nämä sosiaalityöntekijät kanssa silleen, että lasten mielestä tämä nykytilanne on hyvä. Ja miten voi olla oikeasti niin, tosiaan jos mä otan sun koiran sulta pois ja pidän sitä 5 vuotta, sä et näe sun koiraa. Niin jokainen ymmärtää sitten, mä sanon 5 vuoden päästä, että kyllä se koira viihtyy nyt mun luona paremmin, esimerkiksi.
Ja se koko niin kuin pointti, että mä oon saanut sen koiran, on perustunut laittomuuksiin. Niin kuin miten voi olla? Tässä on sitten Ann-Sofie Högström, käräjäoikeuden tuomari. Kohta saadaan kuunnella, miten hän toimii. Hänhän on siis tämän tilaston mukaan toiminut vuosia, ja niin kuin munkin tapauksessa, ilman välttämättömiä erityisen painavia syitä, rajoittanut mun ja mun lasten aikaa, jota mä en ikinä enää saa takaisin. Tässä on nyt sitten, oli mun perhe silloin vielä, kun oltiin, eli siinä on minä, lapset ja mun eksä ja lasten äiti ja mun lapset ja minä oltiin me tässä kävelyllä. Nämä tuomarit, sosiaalityöntekijät rikkoo perheitä. Mä mietin myös välillä sitä, näitä sosiaalityöntekijöitä, että ymmärtääkö hänen sen, miten painavat syyt sulla oikeasti pitää olla, että sä alat niinku rajoittaa ja ottaa pois aikaa. Täysin normaalin vanhemman ja lasten niinku kesken. Että te rikotte perheitä. Että ymmärrättekö te, että te voitte myöskin tehdä semmoisen päätöksen, että käsillä ei ole painavia tai välttämättömiä syitä, että emme näe mitään syytä sille, että rajoittaisi. Ja sama koskee niin kuin tuomareita. Esimerkiksi mun lasten tapauksessa ei ollut mitään syytä alkaa rajoittaa sitä sun tätä. Tavallaan tämän videon tärkein pointti on se, että aivan liian kepein perustein aletaan ottaa pois aikaa tai annetaan jopa yksinhuoltajuus. Ja poiketaan siitä 50-50 tilanteesta, että äiti ja isä saisi nähdä lapsia yhtä paljon, lapset saisi nähdä vanhempia yhtä paljon. Ja se on siis rikollista toimintaa, jollei ole niitä välttämättömiä syitä lasten etujen nimissä. Ja me mennään ihan kohta seuraamaan ihan ensimmäistä oikeudenkäyntiä, joka koskee lapsia. Tässä mä halusin vielä näyttää teille mun vaatimukset ennen tätä ensimmäistä oikeudenkäyntiä. Eli että lapset on vuorotellen kummankin vanhemman luona, jolloin ei myöskään tule vieraannuttamista. Tässä oli nyt sitten vähän tätä introa, ja nyt mennään sitten, laitetaan kärpäspuvut päälle ja mennään tonne oikeuteen sitten nyt. Lähdetäänpi matkaan. Tässä nyt sitten käräjäoikeustuomari Ann-Sofie Högström puhuu, että voidaan tehdä poikkeuksia nyt, kun sulle ei tässä nyt päätetään, että mulla ei ole niitä lapsia hiihtoloman aikana. Eli tämä on just niin kuin, tämä on niin vaikea sanoin selittää, mutta koko tämä niin kuin absurdi, sairas tilanne, että tuomari ja asianajaja niin kuin katsoo kalenterista viikko ja itsekin tyyliin turhautuu, että pitää rupea katsoa, milloin se isä saisi muutaman päivän ja illan. Se on niin sairasta, kun sen pitäisi olla niin, että ne kalenterit voi vaikka heittää roskiin, jos tuomari olisi silleen, niin kuin hänen tulisikin toimia, että tässä ei ole mitään konkreettisia todisteita mistään. Eli vuoroviikoin vanhemmat saavat lapset viikko. Kuvitelkaa, miten niin kuin tommonen mä hämmästyisin, koska sittenhän tuomari toimitsisi lapsiasioissa niin kuin laillisesti. Toimisi niin kuin pitäisi. Ja toimisi nimenomaan, niin kuin mä video ykkösessä sanoin, toimisi tuomarivalan mukaan, jonka nämä tuomarit on vannonut, jossa he lupaa kunnian ja omaa tuntonsa kautta tuomita oikeudenmukaisesti ja riippumattomasti ja puolueettomasti. Ja miksi se muuten voi toimia? Koska poliisi ei kiinnosta, oikeuskansleri ei kiinnosta. Oikeuskansleri tekee näin. Oikeuskanslerin tulisi valvoa tätä. Ja niin kuin mä totesin, mä en ole ensimmäinen enkä viimeinen, että niin kuin varmaan tuhannet isät on valittanut tästä jatkuvasta syrjinnästä, mutta oikeuskansleri ei kiinnosta. Joka tapauksessa 2 syystä mä en pystyisi nukkumaan, jos mä toimisin näin. Numero 1, mun arvot ei ikinä salli sitä, että mä otan normaalilta vanhemmalta, olipa se nainen tai mies, isä tai äiti, rajoitan aikaa ilman painavia tai välttämättömiä syitä. Niin mun moraali ja etiikka ei kestäisi semmoista. Numero 2, mä nukkusin joka ilta yksi silmä auki, koska mä pelkäisin henkeni edestä, että joku vanhempi, jolta mä oon riistänyt sen ajan tulisi niin kuin, tulisi kouluttaa mut. Niin kuin kostaisi mulle, että mä oon laittomasti ottanut sen lapset pois. Nämä on kyllä semmoisia adrenaliinijunkkeja, uhkarohkeita tuomareita, että huhhuh. No niin, eli jatketaan. Det går 3 till 5. Så det gick 3 till 5. Därför det är sist det där
Paussia. Pausen. Fokusera på sportlovet. Så 3-5 som sen när vi börjar titta på den här större helheten här så varannan sportlov kommer barnen vara eventuellt hos dig. Eli just tämä, että tässä nyt katsotaan taas tiettyjä päivimääriä. Sitten mun pitää niinku ikään kuin alkaa sopia niitä muutamaan päivään vastoin mun tahtoa. Ja sitten tuomari niin kun on turhautunut siitä, että hänen pitää katsoa kalenterista niin ja näin. Ja sun tarvitse katsoa mitään sun kalenterista. Sun pitää laittaa se kalenteri mäkeen ja toimii laimaan. Niin kuin sä oot luvannut, että sä teet. Ja. Niin, nyt hän sanoi, että nyt yritetään tähän kevätkattoa. Otetaan nyt viikko. Siis ei viikko vuorotellen vanhemmille, vaan katsotaan viikko kerrallaan. Ja miten mä saan muutaman päivän sieltä sun täältä. Niin mä vielä korostin, ja mä tuun korostaa tämän monta kertaa, että tässä ei ole mitään perusteita toimia näin, niin kuin tämä tuomari tekee. Tässä ei ole mitään perusteita toimia näin, niin kuin tämä tuomari tekee. Siis tämä, että aletaan katsoa muutama päivä sieltä sun täältä. Että vaikka vastapuoli, eli äiti olisi niin vaatinut, niin mä oon vaatinut 50-50, niin sillä 50-50 poikkeamiselle ei ole mitään välttämättömiä tai painavia syitä. Ja sitten ne rupeaa katsoa täällä, yhdessä alkaa sopimaan äidin asianajaja ja tuomari tästä, niin kuin, että mä saan muutaman päivän sieltä sun täältä. Ja sitten ihmetellään, kun isä on niin kuin hieman vihainen, kun häneltä niin kuin laittomasti rajoitetaan aikaa lastensa kanssa. Det är kanske det där veckosyftet. Så här är jämna veckor. Passar det den 12 till 14? 12? Fredag den 12? No jag skulle ha för 11 till exempel. No, det här är inte någon huutokauppa. Siis, voitteko te ymmärtää, mitä äsken tässä, jos ihmettelette, mitä noin kielteiset varoitusjutut tuossa on, niin ne on siis sitä, että mä oon laittanut itselleni vaan, mä muistan kommentoida. Mutta siis se, että tässä, kun nyt ei mene perille se 50-50, niin nyt mun pitää niin vasten tahtoni alkaa tässä niin ottaa päiviä. Niin mä oon silleen, että mä voisin ottaa yhden ekstra päivän mieluummin. Niin sitten tämä tuomari, joka itse katsoo niitä päiviä kalenterista ja huutelee päivämääriä, alkaa mulle sanomaan, että tämä ei ole mikään huutokauppa. Kun hänen pointti on ikään kuin, että tämä koskee nyt lapsia, tämä ei mikään huutokauppa, kun isä yrittää saada lisää päiviä itselleen, kun tuomari jo räikeästi toimii laittomasti tässä. Jos joku poliisi katsoo tätä, niin sulla on sitten virkapakko alkaa tutkia tätä asiaa, koska nyt on kynnys epäillä rikosta harvinaisen selvästi ylittyy. Semmoinen sivukommentti. Mutta joo, eli just tämä niin kuin ennakkoasenne isiä kohtaan, että tämä ei ole huutokauppa, kun isä yrittää saada lisää päiviä itselleen ja lapselleen. Tämä äitihän siis oli vaatinut yksinhuoltajuutta, että jos mua kiinnostaisi lapset ja mua kiinnostaisi maksaa, niin sitä mä antaisin vain yksinhuoltajuuden. Näin. Sitten mun ei tarvitsisi maksaa mitään. Mutta tämähän on just se kidutustekniikka. Ne puristaa silleen, että niinku yli puolet äideistä hakee yksinhuoltajuutta, mutta hän siis yrittää yksinhuoltajuutta, että siitä helpommin suostuisi siihen, että näkee niitä harvemmin. Men jag menar liksom det där, igen det där grundtanken på att båda föräldrarna skulle säkert vilja spendera tid för sina barn. Jag förstår att det inte är någon huutokauppa faktiskt. Niin, ja nyt tuossa mä sanon, että mä ymmärrän, että tämä ei ole huutokauppa, mutta taas se perusidea, että molemmat vanhemmathan haluaa viettää aikaa lastensa kanssa. Näin mä nyt äsken sanoin. Et siis enhän mä ole vaatinut mitään, me ruvetaan katsoa päiviä sieltä sun täältä, vaan tämä on tämä äidin vaatimus, ja niin kuin mä sanoin siinä ykkösvideossa, joka on se tunnin englanninkielinen video, niin siinä se on just näin, että lasten äiti, ja nyt tässä tapauksessa lasten äidin asianajaja ja tuomari siinä yhdessä sopii, että yhdessä sopii näitä asioita. Vaikuttaako tämä teidän mielestä niin kuin oikeudenmukaiselta oikeudenkäynniltä, fair trialta, niin kuin tämä homma? No ei ole. Det är ju därför jag vill ha mera dagar, för det är inte en huutokauppa. Här försöker vi bygga upp ett sådant här system där det ska vara regelbundet. No niin, eli nyt tuomari sanoi, että tässä me nyt yritetään tehdä tämmöistä järjestelmää, jossa se olisi niin kuin säännöllistä, niin kuin säännönmukaista. Siis tämmöinen niin kuin rutiininomainen järjestelmä. Mitä? Siis mitä? Tuomari sanoo, että tässähän he yrittää tehdä tämmöistä järjestelmää. Mitä järjestelmää? Että sä rupeat lasten asianajajan kanssa jotain yhteistä suunnitelmaa, josta tulisi ns. Pysyvää, se, että mä näen mun lapsia tosi harvoin.
todettakoon tässä, että tämähän on just sitä, eli systemaattisesti Aassa, nyt niin kuin tämä Kärpänen oikeussalissa on tämä A, missä me nyt ollaan. Mutta sitten tämä B:ssä mä sain nähdä joka toinen viikonloppu ja C:ssä joka toinen viikonloppu. Eli äidin ja tuomarin yhteisvoimin ja tuumin asteittain koko ajan vähennettiin mun oikeutta ja aikaa mun lasten kanssa, ja kukaan ei tosiaan välittänyt niin kuin lasten parhaasta edusta. Ja sitten tuomari myös niin kuin sen sijaan, että yrittäisi sitä vanhaa perhettä mahdollisimman paljon pitää yhdessä, niin kuin hänen kuuluisi lakien periaatteiden mukaan tehdä, hän itse osallistuu vieraannuttamiseen ja asteittain vähentää isältä oikeuksiansa lasten kanssa, johtaen siihen tosiaan, että vaikka voittaisin Euroopan ihmisoikeustuomioistuimessa, että sieltä tulisi päätös, että Suomi on loukannut artiklaa, esimerkiksi syrjinyt isää ja toiminut tämän yhdenvertaisuusperiaatteen vastaisesti, jossa todetaan, että molemmilla aviopuolisoilla on samat oikeudet lapsiinsa. Niin vaikka semmoinen tulisi, niin nyt on jo siis tätä vieraannuttamisaikaa eletty kauan. Kiitos tuomarin ja kiitos äidin vaatimuksia. Kiitos siitä, että nämä yhdessä pitää tämmöistä Martta-kokousta siellä. Ni skulle kunna sen se hur det fungerar och berätta sen och sen skulle vi kunna utveckla det här. Eli nyt hän puhuu täyttä soopaa, että tehdään tämmöinen järjestelmä ja sitten voitaisiin vähän katsoa, että miten se toimii ja miten menee. Siis tämä sama tuomarihan teki nämä myöhemmät päätökset, jossa muuta vähennettiin aikaa. Eli hän puhuu tämmöistä täyttä soopaa, täysin niin kuin omien tekojensa vastasta soopaa. Niin, nyt hän sanoi, että meidän pitää luoda tämmöinen malli ensin. Sinä luot laitonta mallia lasten äidin asianajan kanssa ja paiskaat isän oikeuksia isolla R:llä niin, että soi. Sä toimit laittomasti, niin kuin sun kollegatkin toimii. Toimit laittomasti. Niin kuin tämä Kärpänen pöydällä oikeussalissa juttu nyt todistaa. Jatketaan. Exakt, det där var mitt förslag på modellen som jag just sa. Ja nyt mä sanon, että aivan, ja mun ehdotus mallille oli just tämä, mikä äsken sanoin. Eli viittaan tähän 50-50, että molemmat lapset saa viettää yhtä paljon aikaa vanhempiensa kanssa. Det där, sen vecka 10 var det och sen on vecka 11. Och lite så här. Jag vill få det här klart. Ja nyt hän sanoi, että nyt vähän mennään nyt tälleen, anteeksi, minä haluan nyt saada tämän tehtyä ja valmiiksi. Siis mitä sä yrität saada valmiiksi? Syrjivän ja laittoman menettelyn, jossa asteittain vieraannutetaan lapsia omasta isästään ja isänpuoleisilta vanhemmilta. Semmoista järjestelmää sä haluat. Det passar från 18 till den 19. Ja, det är från torsdag, fredag, 18 till 19 i tredje. Och sen vecka 12. Niin tossa hän sanoi, että näin ja näin, ja sitten hän sanoi mun nimen ja sitten vaan jatkaa. Hän ei niin kuin edes kysynyt, että onko tämä ok. Onko hänellä oikeus tehdä niin? Kyllä ja ei. Hän tekee nyt väliaikaismääräyksen siinä mielessä jo, että hänellä on hänen niin kuin tuomarivaltuudet. Mutta tämähän on virka-aseman väärinkäyttöä, niin kuin mä oon todennut, niin tämähän on siis laitonta. Tämä koko juttu, mitä ne nyt tekee, on laitonta. Tässä on ihan normaali isä oikeussalissa. Ihan normaali isä. Kuvitelkaa, ihan normaali isä. Ja sitten täällä aletaan sopimaan jostain toisesta järjestelmästä kuin 50-50. Det... 26. Fredag. Ja. Till 28. Tossa sitten vaan taas äidin aseella. Joo. Kyllä. Joo. No niin, tuomari ja äidin aseella siinä sopii. 25 till 28. Vi kör nu det här fredag-söndag-modellen. Niin tuossa mä taas halusin lisää aikaa ilmeisesti ja nyt sitten tuomari sanoi, että nyt ajetaan nyt tätä perjantai-sunnuntai-järjestelmää. Mitä? Miksi? Koska sä oot tuomari. Tuohon ei ole mitään juridisia perusteita. En tiedä, katkera, avioeron läpikäynyt, nyt sä kostat miehille, jotka istuu siellä sun tuomioistuimessa. Mutta tämä ei ole mitään vapaata todistusteoriaa. Jokainen, jolla on silmät päässä, näkee, että tässä on täysin normaali isä, joka täällä haluaa viettää aikaa lastensa kanssa, ja mitä sä teet? Rikot
rikot niitä suhteita, vieraannutat lapsia isästä. Eli sä toimit laittomasti. Tää on niin mielenvikasta, että huhhuh. Som vi diskuterar här ganska länge före vi gick in i min kalender och började. Ja niin har diskuterat det Niin tässä taas tämä tuomari sanoi, että no kauan tästä keskusteltiin ennen kuin minä tässä aloin avaamaan kalenteriani, sanoo tuomari. Ja sitten niin kuin mä vastaan, niin mä sanoin, että te olette keskustellut. En mä ole tämmöistä hyväksynyt. Tämä koko pointti tässä videossa oli just tämä näyttää, että näin vaan niin kuin aivan kepeästi. Tämä, että nyt me edes neuvotellaan muutamat päivät siellä sun täällä, tämä on laitonta. Tämä on laitonta. Tämä on niin kuin, te todistatte oikeusmurhaa nyt. Vi balanserar det här en gång. Okej, inte enligt mig. Enligt mig så var den där... No, det här är ju ett förordnande, det här blir inget avtal som är fastställt. Ja. Det här är Ja. Okej. Vecka 13. Är det möjligt att klaga på förordnande? Ja tuossa mä tuon niin kuin selkeästi esiin sen, että okei, pystytkö valittaa tästä sun päätöksestä sitten? No hän sanoo kohta, että ei pysty, koska tämä on väliaikaismääräys. Realistiskt förordnande får inte besvära dig över det. Eli tämä tarkoittaa myös sitä, että nyt kun tehdään tämä laiton syrjiminen tässä, vieraannutetaan isää lapsistaan, siitä ei myöskään saa valittaa. Eli tee laiton päätös, ja sitten päätöksestä ei saa valittaa. Skulle jag vara så att säga din tur och lite vara med barnen? Tästä tuomari sanoi, että no nyt se olisi niin kuin, ikään kuin sun vuoro nyt vähän olla lasten kanssa. Mitä? Sun pitäisi tehdä 50-50 päätös, eikä tämmöistä ihme oikeusmurhasirkusta. Nämä niinku ihan tosissaan alkaa katsoa kalenterit ja päiviä siellä sitten sopii keskenään. Siis vitsi mikä sirkus. Vitsi mikä laiton sirkus. Isien oikeuksien törkeä polkeminen mutaan. Ja sirkus, missä te suunnittelette sinä ja äidin asiana ja yhdessä näitä. Påsken, eller om man tänker att men mamma nu har sportlovet här. Är det några planer att du skulle kunna vara med barnen under påsken? Ska vi se som utgångspunkt så här barnen så mycket som möjligt? Ska vi? Ja tuossa mä sanon taas, että hän sanoi, että onko sulla jotain suunnitelmia pääsiäisenä, sanoi tämä tuomari. Sitten mä sanoin, että no lähtökohtaisesti mä olen niin paljon lasten kanssa kuin mahdollista. Se så. Ja. Så ja. Nu vill jag ha konkreta svar. Någon gång Nyt hän sanoi, että nyt minä haluan konkreettisia vastauksia. Mä just annoin hänelle konkreettisen vastauksen, mutta se ei kelpaa. Ja laillinen vaatimus, joka perustuu lakiin ja joka on oikeudenmukainen, ei vaan oikeudenmukainen, vaan myös niin kuin empatian, sympatian ja oikeudenmukaisuuden tajun mukainen 50-50 tilanne. Niin se ei kelpaa tuomarille, vaan hän haluaa niin kuin pakolla alkaa rajoittamaan ja merkitä mulle päiviä sieltä sun täältä. Siis jos te katsonut mun video ykköstä, niin mehän siis asuttiin yhdessä lapset ja mä olin mukana syntymissä, ristiäisissä, matkoilla, kaikki nämä. Mutta sitten kun tulee avioero, niin sitten pitää alkaa ottaa sieltä sun täältä päiviä mulle. Eikä siihen ole mitään niin kuin perustetta, että lapset tarvitsisi vaikka äidin maitoa tai jotain muuta, niin kuin, että olisi välttämätöntä lasten edun nimissä. Semmoista ei ole. Tässä ei ole mitään muuta kuin se, että tämä Ann-Sofie Högström haluaa toimia laittomasti ja laittomasti ja laittomasti. rättegången kommer det sen det här skedet. Jag vill ha exakt vad du Ja. Jo, jag vill ha dem på påsken. Kan du säga, passar det från torsdag? Det passar från torsdag. Den första i fjärde? Eli tässä niinku tämä, että tämä on niinku joku natsioikeudenkäynti. Et 50-50 ei kelpaa ja se mun pitää niinku alkaa, sit mukamas niinku sovitaan tuomarin kanssa, että mä otan nyt sieltä sun täältä. Ja sit mun pitää ikään kuin vaan, tietääkö olla mukana siinä plänissa, koska se ei kelpaa se niin kuin lainmukainen oikea ratkaisu ja toimintatapa. Oikea toimintatapa on 50-50 eikä tämmöistä pelleilyä. Saat ja tämä video todistaa se, mitä me nyt katsotaan myös. Ei vaan tämä tilasto, vaan myös nämä kaikki sun päätökset, missä sä oot ottanut mun lapsia ja muuta pois. Tätä mä kanssa mietin, että nyt kun puhutaan pääsiäisestä, niin hän rupeaa kysyä tuomarilta, onko teillä mitään suunnitelmia pääsiäiseksi? Mä en ymmärrä, mikä tämä ratiologiikka tässä on. Onko se se, että
Jos me ei mennä vaikka mun äidin luo syömään pääsiäispäivällistä, niin sit mä en saa lapsia. Ja miten meidän suunnitelma liittyy mitenkään, mitä mä teen pääsiäisenä lasten kanssa? Tässä on mitään järkeä tässä sun kysymyksessä. Inga konkreta planer, men hos farmor, påskmiddag till exempel. Ei mitään konkreettisia suunnitelmia, mutta ehkä isoäidin luona pääsiäispäivällinen, illallinen. Nyt tuomari kysyy, että asuuko mun vanhemmat täällä lähellä? Mitä väliä silloin? Mitä väliä silloin, missä ne asuu? Mitä te teette ja missä sun vanhemmat asuu? Sillä ei ole mitään relevanssia tässä asiassa. Dina föräldrar bor de här? De bor alltså 10 minuter från mig båda. No, men visst är det rättvist att om man tänker så här att sportloven med mamman så det skulle kunna vara något över påsken första? Tuossa mä hymähdin ääneen tuon oikeudenkäynnin aikana, koska tuossa tuomari sanoi, että no onhan se oikeudenmukaista, että jos lapset on koko hiihtoloman äidin kanssa, no sitten muutaman päivän pääsiäisenä isän kanssa. Sitten mä en voi muuta kuin naurahtaa refleksinomaisesti. Jos teillä on jotain vastaavia keissejä tai mikä tahansa näistä tuomarista, niin tehkää tämmöinen samanlainen video. Et niin kuin mä oon sanonut, että tämä koko Suomi on ihan läpimätä, mitä tulee näihin lapsiasioihin. Että poliisi ei kiinnosta, oikeuskansleri ei kiinnosta, eikä... Siis näähän on tehnyt tätä vuosia. Niin tehkää julkiseksi teidän omiin keissiin julkisuus. Jos mä vaadin 50-50, ja Eksä vaatii vaikka mulle joka toista viikonloppua, ei ole välttämättömiä syitä hyväksyä äidin vaatimus. Lasten ikä huomioon ottaen ei ole mitään syitä poiketa siitä, että isä ja äiti näkisi lapsiaan yhtä paljon tässä tapauksessa. Joo, hemmatid. Joo. Ilmeisesti mua taas naurattaa tämä laittomuus ja syrjiminen täällä salissa. Jos mä voisin ottaa tämän oikeudenkäynnin uudestaan, niin mä muuttaisin vähän mun tekniikkaa. Mä sanoisin siinä alussa näin, että tässä tapauksessa ei ole käsillä välttämättömiä tai painavia syytä rajoittaa isän näkemästä lapsiaan. Tasavertainen tilanne semmoisesta, jos syytä poiketa. Ei ole laillisia perusteita. Jos siitä poiketaan, mä teen susta rikosilmoituksen heti. Tämmöinen päätös on perustuslain vastainen, lasten oikeuksien vastainen, Euroopan ihmisoikeussopimuksen yksityiselämän ja perhe-elämän suojan vastainen, Euroopan ihmisoikeussopimuksen 7. pöytäkirjan 5. artiklan vastainen, jossa todetaan, että aviopuolisolla on yhtäläiset oikeudet lapsiinsa. Tässä päätöksessä syrjitään isää ilman painavia välttämättömiä syitä. On myös todettu, että isän läsnäolon vaikutus on erittäin tärkeä lapselle. Mitä vähemmän isä on mukana kuvioissa, sitä enemmän korostuu riski lapsen koulu, huume, alkoholi, mielenterveys kaikille näille ongelmille. Tämä on mielenvikasta tämmöinen kalenteriviikoittain katsominen ja sitten täällä aletaan jo rajoittaa mua näkemästä mun lapsia näkemästä mua. Virka-aseman väärinkäyttö, törkeä virkavelvollisuuden rikkominen. Jag skulle hellre ta från 8 till 11. Ja, det här har vi diskuterat. Tässä mä taas sanoin, että mä ottaisin ne mieluummin aikaisemmin. Niin sitten hän sanoi, että joo, tästä me ollaan keskusteltu. Ei, me ei olla keskusteltu mitään. Sä oot syrjimässä nyt isää de facto tässä tilanteessa. Ei mitään muuta. Muusta ei olla keskusteltu. Toimit laittomasti. Sen pitäisi olla silleen, että se on 50-50 ja sitten voidaan niistä erikoispäivistä erikseen sopia. Ei silleen, että tarvitaan jotain yksittäisiä päiviä niin kuin tavallisella viikolla sinne merkkaa sinne sun tänne. Se on laitonta. Ja, alltså absolut. Om de firar muistaa, liksom att... Tässä mä sanon, että totta kai, jos he haluaa viettää sitä niin kuin äitien päivää yhdessä. Ja nyt sitten tämä tuomari alkaa taas jotain viisastelemaan. No kyllä sitä yleensä äitien päivänä tehdään jotain. Mutta tämä, että mä sanon, että totta kai voi viettää sitä äitien päivää, niin sitten tuomari alkaa heti niin kuin kouluttaa mua, niin kuin, että no yleensä kyllä tehdään jotain. Sehän ei ollut yhtään se mun pointti. Nyt hän alkaa selittää, että no jos ei muuta, niin voi viedä sitten kukaan lasten kanssa isoäidin luo. Det var flera veckor slutet vårdetta och nu är det ena. Ja, det menar jag också. Ja. Du skulle hämta den på torsdag den 13 klockan 12 och sen skulle du föra den på fredag morgon till skolan och dags. Normalt. Okej, det var 20. Det var från fredag till söndag. Så här skulle jag nu fastställa eller förordna här
Och vi antecknar att du har önskat vissa dagar mera här. Att du inte alls det där ingen överenskommelse. Och det är jätteviktigt att det kommer fram i papperna sen. Tässä on taas tämä tekopyhyys. Nyt tuomari sanoi silleen, että ja me merkitään tänne tietoihin, että sä oot halunnut lisää päiviä. Ja se on tosi tärkeää, että täällä näkyy, että isä on halunnut lisää päiviä. Siis tämä niin kuin kaksinaamaisuus, tekopyhyys. Tämähän on siis se sama tuomari, joka seuraavassa tässä niin kuin B-ruudussa määräsi mulle vielä vähemmän päiviä, eli joka toinen viikonloppu. Sitten tämä sama tuomari, joka äsken sanoi, että se on niin tärkeää, että me merkitään näin, että isä haluaa lisää päiviä. Niin hän on myös se sama, joka täällä C-Celsius-ruudussa teki sen päätöksen, pysyvän päätöksen, varsinaisen päätöksen, että mä saan nähdä joka toinen viikonloppu, perjantai kello 2, sunnuntai kello 2 mun lapsia. Tämä tuomari, joka äsken sanoi, että se on tärkeää, että me merkitään nämä. Tämä päätös, joka on nyt Euroopan ihmisoikeustuomioistuimessa. Joo, absolut. Tuohon hän laittaa, että olet tässä jatkuvasti halunnut lisää aikaa lapsiasi kanssa, lastesi kanssa. Eli tämä, joka sitten vieraannutti äidin tahdon voimalla, hyväksy kaikki nämä, että mun ja mun lasten aikaa rajoitettiin laittomasti ja vähennettiin niin, että ne on nyt ns. Tottunut tähän tilanteeseen, jolloin vieraannuttaminen on onnistunut. Koska nyt, niin kuin nämä sosiaalityöntekijät ja tuomari toteaa, että lapset on nyt niin kuin tyytyväisiä tähän tilanteeseen. Totta kai ne on, koska ne on vieraannutettu ja totutettu tilanteeseen, laittomaan tilanteeseen, jotka te olette aiheuttanut. Ja tuossa mä sanon, että mulla ei ole mitään sitä vastaan, että tehdään päätös niin kuin mun haitaksi, jos se tehdään oikealla tavalla. Ja nyt tässä ei ole tehty mitään oikealla tavalla. Tässä on toimittu perustuslain vastaisesti, yhdenvertaisuuspykälän vastaisesti, tasa-arvopykälän vastaisesti. Tässä on syrjitty, syrjintäkieltoa, on syrjitty sukupuolen perusteella mua. On ilman välttämättömiä painavia syitä otettu mun ja mun lasten aikaa rajoitettu. Kiitos sinulle, tuomari, että toimit oikeuden vastaisesti, laittomasti, syrjit perustuslain vastaisesti, toimit tuomioistuinlain vastaisesti, et toimi riippumattomasti, et toimi puolueettomasti, syrjit isiä, kidutat isiä psyykkisesti. Monet isät deletoivat itsensä tästä maailmasta. Kiitoksia teille siitä, että te pilaatte täysin normaalin perheen, rajoitatte aikaa. Pahimmassa tapauksessa annatte yksinhuoltajuuden tapauksissa, jos on täysin normaalit isät. Et niin kuin miten niin kuin sydämetön, ilman empatiaa, ilman sympatiaa, ja miten niin kuin natsimaisesti voi toimia. Alltid vara bra. Ja. Och från vilken dag? Ja mistä päivästä lähtien, hän sanoo. Ja mistä päivästä lähtien. Eli tässä nyt taas sitten lastenäidin asianajaja sanoi, että tämä olisi se summa, elatussumma, siis minkä me joudun maksamaan. Eli tämähän oli se pointti, miksi äidit haluaa vähentää niin kuin mahdollisimman vähän sitä aikaa isille ja lapsille, koska sitten isä joutuu maksaa enemmän elatusmaksuja, koska lapsi on enemmän äidin luona, jolloin äidillä menee enemmän rahaa lapseen, vaatteisiin, ruokaan ja näin. Sen takia ne haluaa tehdä niin, että isä ei tyyli nämä lapsia melkein mitään, mahdollisimman vähän, jotta he saa maksimaalisen taloudellisen hyödyn. Ja te sosiaalityöntekijät Anna Colliander, Krista Malmberg ja teidän esimies Mia Koko-Pekkola ja sinä Ann-Sofie Högström, te olette vieraannuttajia, te toimitte hyvän ihmisen etiikan vastaisesti, te toimitte laittomasti, aivan liian kepein perustein, otatte ja rajoitatte isien ja lasten yhteistä aikaa.